No niin, tervetuloa videon pariin. Ennen kuin aloitetaan, niin muistathan tilata kanavan, niin näet lisää tällaisia paskoja videoita. Ja tämän videon aiheena on, miten avata ovi, jos sinulla ei ole ovipahvia tässä, niin se toimii vain silloin. Ja jos sulla on ovenkahva paskana esimerkiksi, niin tämä toimii juuri täysin hyvin. Elikkäs, jos on tällainen rautamekanismi, ainakin Fiateissa on, kyllä kaikissa autoissa on, niin sä vedät tälleen itseäsi päin näin ja päästät irti. Sitten kun mulla on tossa tuolla vitun kanto, se ihan helposti hajoaa, niin sun pitää mennä vähän kuskin puolen penkille, nostaa itseäsi ja nyt nyt. No, kyllä tästä silti pääsee pois, mutta minä käytän oikoreittejä kuten aina. Joten ovet on nyrteillä. Ikkunan kauttakin pääsee. Muista tilaa kanava, tykkää Like-videosta ja Like-putous. Kiitos kun katsoit, näkemiin.